Mä olen itse ollut jo vuosia sitä mieltä, että Suomen pitäisi liittyä NATOon, että se parantaisi Suomen turvallisuutta. Mutta mun oma puolue Kokoomus on Suomessa ainoa eduskuntapuolueista, joka on tätä mieltä. Eli eihän Suomi voi tietenkään liittyä NATOon ennen kuin eduskunnan enemmistö katsoo, että se on tarkoituksenmukaista. Mutta nythän Suomi monella tavalla tekee tiivistä yhteistyötä sekä NATOn kanssa, että sitten Euroopan unionin piirissä on myös tiivistetty tätä Euroopan puolustusyhteistyötä, ja Suomi on tehnyt paljon puolustussopimuksia monien muiden maiden kanssa, mutta tietenkään ne ei anna samanlaista turvaa sitten kuin NATO, joka on ainoa sotilasliitto, ja kyllä mun mielestä siihen liittyminen parantaisi Suomen turvallisuutta, mutta vielä enemmistö ei ole ollut siihen halukas.